Varmalla ajolla on tultu kaikki pätkät läpi, että eilen illalla oli vähän tota semmoista pientä ongelmaa ehkä nuotissa ja omassa ajossa, mutta pääpointillisesti ihan hyvin. Mitäs auto toimii? Auto toimii hyvin, että ei mitään. Testiä käytti jamassa maanantaina ennen kissaa, niin tota kaasuläppä meni silloin, mutta se vaihettiin ja kaikki on nyt kunnossa. Hyvin on tähän asti pelitty. Erittäin hyvä, niin kun kilometrit saatiin kaikki käytetty hyödyksi ja opittiin paljon uutta ja nuotissa huomattiin, että on niin kehittämisen varaa vielä ja ajamisessa ja kaikin puolin. Mutta päivä meni tosi hyvin kaikin puolin. Numero 44, siitä maaliin Joonas Huovinen yhdessä Arto Romppaisen kanssa.